Yeah. Jep. Tänään taas pelataan. Oi hei, alright. Mä laitan tosta chatiin. Ja sit se vois vaikka tossa. Ja. Sitten lähdetään pelaamaan. Mä vähän kohdellut 2 päivää ihmeellisiä systeemeitä, niin paljon ongelmia, mutta ei mitään hätää. Me ollaan täällä, kaikki on hyvin. Mä en kuunnellut yhtään, että miltä mun ääni kuulostaa. Kuulostaako se ihan normaalilta? Kuulostaa ihan tarpeeksi normaalilta. Ei ole mitään normaalilta, mutta kuulostaa semmoista ihan ok. Ei kuulosta semmoista. Joskus kuulostaa siltä. Jos kuulostaa sanokaa mulle, niin mä korjaan asian, koska siis voi herranen aika. DOSBox. Ja Game Capture, otetaan täältä DOSBox. Pitäisi alkaa näkyy, kyllä. Ja tänään me pelataan DOS. Dear. Mitä me pelataan? Joo, siis. Ei, Windows, ei, älä nyt vain sano, että ei. Mä voin valita Finnish, English, mutta se antaa silti, molemmista antaa samaa merkistöä. No ei se haittaa, voin mä kirjoittaa sitten niin tälläkin. Mitäs tänään pelataan? Aces Hive kuulostaa aika hauskalta. Se on semmonen kehittäjä, jolla on pari tollasta Iron Maiden biisin tyyppistä nimeä. Mä on jotain äärettömän hauskaa. Setuphan meidän pitää varmaan ajaa. Joo. Hei. Niin, lähdetään kattoo. Pistän tosta toi pois päältä, nauhoitus päälle ja sitten Aces High. True Air Dual Simulator. Ja se on meidäni. Cool. Onko tää 2 pelaajan peli? Jos on, niin minkäs teet? Mä pelaan molemmilla tulee. Eikä oikein hyvä. Joo. No, harmillisesti mä voin pelata sitä 2 paljon pitempään. Mutta kun saan sitä muutaman screenshotin, niin se on ihan fine. Song Steve Harris. Font Yehar. Success denied. Code other GFX. Cadaver. It's fine. Okei, mun pitäisi enemmän katsoa, että mitkä pelit on semmosia, että ne ei ole kaksin pelejä. Eli Aces High. Monipelit. Jos on seuraava, olisiko se vaikka... Hei, Ata. Mä haluan pelata Ata. Mutta onko tää Windows-peli? Ainakaan pitäisi olla. Copyright 98. Badgers. It had to be Badger. CD. Näitä aika paljon näitä pelejä. Yeah. Tässä ei ole mitään setuppi. Se oli hyvä readme. No DPMI. Okei, tää on luultavasti... Katsotaan. Utils. Otetaan täältä muutamia tiedostoja. Lähtisikö se nyt? Ei välttämättä, mutta saattaa lähteä. Ikkunassa? Ei, se kaatui koko homma.
Mä olisin oikeesti halunnut pelata sitä. No joke. No, sit se laitetaan tonne ei-toimi-osastoon. Voitais lukea toi. Ja samanaikaisesti Similiarly. Mennään myös poistetaan nuo huonot videot. Elikkä toi oli luultavasti ihan fine. Joo. Ja nää oli jotain. No, jatsi myös pois. Seuraava peli. Kuka haluaa ehdottaa? Koska jos teillä on ehdotuksia, niin niitä otetaan vastaan. CD, DOS ja DIR. Siinä näkyy nyt jotain. Voimme tietenkin lähteä vaan niinku ensimmäistä liikkeelle. Mikä tää kakkonen on? Oh, täällä on jotain. Pakoon 3, First Blood, Boko Sticker, Porrasturva, Truck Dismount. Mitähän nää on? Mä en oo ihan varma. Nää on luultavasti jotain mobiilille tarkoitettu. Mä otan ne tonne ei toimi, koska... Four Wars. Guide to Worm Wars. In the late 21st century, a meteor collided Earth. Up to 4 players. Eli se pitäisi teoriassa olla myös yhdelle pelille, pelaajalle. Your Wormans and clones equipped with many weapons. Game mode, dead match. Se on paljon aseita. Level editor löytyy. Ja tää on Shareware. Eli jos haluat pelata koko versiota, niin on ne matka. Okei. Kokeillaan. Luvattiin. Hetkinen. Mulla luvattiin, että tätä voi pelata yhdellä pelaajalla. Setup. Controllable Sound Card 16. Super high. Eikö se ole testata? No, ei väkisi. Katsotaan mitä tapahtuu. Äänet toimii. Wow. Mistä tää on tää? Mä tiedän tän fontin jostakin. Level editor löytyy. Create new player. Human player. Ja se tuli Juh. Delete. Randomize color. Create easy computer. Mato. Ja sitten tulee myöskin toinen easy, ja tänne miksi tulee well. Takki. Juha. Well. Ja mato. The deathmatch. Options. Wow. Haluatko mitä? Weapons. Wow. Bounty hunt. Flag hunt with the one. Deathmatch. Go. Okei. No siis. Mitä? Miten näitä valit?
Miten mitkä napit mulla? En tehnyt controller setupia. Siis... Kuka näistä on? Tuo on... Tuolla. Joo, tää toimii vähän... Okei, nyt mä löysin itten. Räjähdin kappaleiksi. Laittako tietäis yhtään, että mitkä napit tässä? Ja tää tykkää kääntyä niinku itestään. Wow. Napit, sehän se olisi. Mulla ei edelleenkään oo mitään aseita, koska mä en tiedä miten niitä ostetaan. Okei, katsotaan, kokeillaan vielä uudestaan. Jep. Hit fire to buy. No siis easy for you to say. Ah, löysin. En tiedä oikein mitä nää aseet on. Mulle luvattiin jotain. Okei. Tää on oletettavasti jokin. Backspace. Backspace on ampuminen. Niinku missä maailman kolkassa? Mitähän mulla on näitä lisää ammoa? Se vähän niinku... Ja tässä on vähän pikkusen huonot nämä napit. Pakko sanoa, että... Jos mä haluan kääntyä nopeasti, niin se ei ihan niin vain onnistu. Mä saan jonkun hengiltä. Okei. Mä saan myös mut hengiltä. Ja mä en tiedä, mikä tää on. Siis tästä tulee jotain... Näyttää jotain savulta. Peräpyssy. Whoop. Etupyssy. Healttia.
Mitä tästä? Seuraava kenttä. School Camp. Hyvä. Me otetaan Confuser, Shock Rock, Crucifix Bomb. Joo, kuulostaa hyvältä. Näin. Plasmakannon. Reverse plasmakannon. Poison Bomb. Ja. Ai niin jo. Muistin juuri. Haha, osuin. Haha, siitä sait. Mut hei, tietokonepaletta ei oikeastaan sanottu, että käänny. Pitäisi vaan törmää niistä se henki pois. Eikö mene pois? Hap, what? Semmonen strategia. Paus. Mitä mulla on jäljellä? 30 kutia tässä. Joo, tää on vähän varoinen. Tää pelaa jotenkin tosi eri tavalla kuin kaikki muut, mutta tää koko ajan varoa niinku tyhmiä juttuja. Niinku esimerkiksi, että jos toinen vain kääntyy sun edessä, niin sä oot kuollut. Sä oot välittömästi kuollut. Niin se on vähän, tiedäkö. Mutta on tässä jotain. Mä en tiedä yhtään. Montako pistettä mä sain. Tässä tätä tekstiä on tosi vaikea lukea. Onko toi 3, 4? Mitä mä sain? Mulla on 3 pistettä. I don't know. Vielä yksi mappi niin. Okei. Otetaan sitä shotgunia. Niin tässä Shock Rock, tätä me ei vielä kokeiltu. Otetaan semmoista. Se ei kääntynyt. Nämä napit on aika semmoset, tiedäkö. Jos vaan pitäis niinku... Okei, sitten tää Plasma Rock tai jotakin. Tuo on oikeasti hyvä tuo Confusion, koska ei tuu sit vahingossa sitä, että sä ajat pahkit siihen tyyppiin, koska se aina kääntää sut pois eestä. Ei. Mä en vain osaa niinku varoa että se kääntyy kohta, joten sä kuolet. Nää tekee vähän vahinkoa nää aseet sillä, että jos sä ammut 5 kertaa, niin se toinen ehkä kuolee. Mutta jos se toinen vain kääntyy sun edessä, niin sä oot välittömästi, niinku tolleen, sä oot välittömästi kuollut. Se on pikkusen semmonen, että Mutta totta kai mäkin voin käyttää sitä hyödyksi, jos mä vaan tajuan, että miten se toimii. Otetaan tää haulikko.
Joo, ja tää ei tottele niinku näitä nappeja. Se menee oikeastaan puoli sekuntia painalluksesta, että se reagoi siihen. Toi Confusion ei kyllä tee niinku yhtään mitään. Se on vaan, mutta... Se oli siinä. No, olihan se ihan jopa peli. Kyllä mä sen voin. Credits. Janne Korrola, Markus Halkonen, Edward Schlundär. Mutta siis credit screenissä oli oma musiikki. Wow. Okei. Okay. Tää oli kuin Worm Wars tai jotain. Mikä oli se? Aces High. Worm Wars. Ihan... Yes. Tässä tonne pelatutkaan siellä. No hiidas jotain töhnää. Totta kai pitää sulkea toi, että se voi noin siirtää. Mikä on A2? Onko se aina siinä? Hawk 11. Hiltunen. Read me. Hiltunen must die. Annas mulla se suomenkielinen oikeastaan. Pohjakummun kaupunki hyvät nautit tarpeen näppäimistöön näiskään pelin aikana. Ohjat tähtäät ammut vihollisia rudulta. Tää on joku räiskintäpeli. Nuolet tähtäys. Space laukaus. Revolveri yksi halkogranaatit. Joo! Jos tää toimii. Ops. Setup? Ei mitään setupia. Tää on vaan niinku... Tää on tässä. Hiltunen. 2001. Se on jännä, että niinku yli 2000-luvullakin tehtiin DOS-pelejä. Mitkä nämä grafiikat? Herra Hiltunen saapuu Pohjakummun kaupunkiin. Tässä ei oo ääniä. Se on vähän kummallista. Mutta ihmiset raivopää murhaajiksi, joten ne täytyy tappaa. On aika puhkoa koneelta mahat. Mitä vielä odotat? No mitä mä otan? No siis, että tää loppuisi tää juttu. Hei! Hei. Tähtäys jättää ihan toivomisen varaa. Ja oikeastaan kaikki muukin. Wow. Tää on jännä. Tää on jännä. Miksei tässä ole ääniä? Kaikissa räiskintäpeleissä pitää olla äänet. En mä oikein voi uskoa, että tässä on ääniä. Kokeillaan DOSBox X:llä tätä vielä. Jossa vaan jotenkin lataa jotkut default-asetukset. Hei, mä sain sen. Sieltä, nyt alkoi löytyä. Tää tähtäys on, joo. Se ei niinku osu. Se koko ajan liikkuu toi tähtäin. Kun sä painat yhteen suuntaan, niin se lähtee liikkumaan sinne. Ja siinähän sitten mietit. Ja tässä on ihan tajuuton. Ja ottaa tosi pitkä, että se... antaa ampua uudestaan. Siis toi niinku cooldown noissa laukauksissa. Ja se ei osu millään, näissä hitboxit on tosi anteeksi antamattomat. Ottaa huomioon kuinka huono tää on tää tähtäys.
Nyt pystyy vastaan, että tuli asettakin, mutta ehkä mulla on vaan yksi ase poistettu. Kun tää nyt antaa ampua jotenkin nopeampaa, mä en tiedä oikein. Mä luulin, että siinä on pitkä viive, mutta ehkä mä vaan painoin sitä jotenkin väärin, että se ei sitten lukenut niitä aluksi. Mutta siis käytännössä on tää ryssän kauhu huonoilla kontrolleilla. Tai mikä tahansa tommonen staattinen räiskintäpeli. Tai nyt ei huonoilla, mutta siis vaikeilla kontrolleilla. Se, että tää koko ajan liikkuu, niin siis ihan koko ajan. Siinä tuli joku juttu. Mun pitää koko ajan painaa tätä ampumisnappia, eihän mä tiedä mikä se oli. Pitääkö mun ampua tuota... Jotain tapahtui. Otin vähän damagea. Aika nopeita noi tyypit. Ei se mitään. Mä oikeastaan pelaan tätä ihan tarpeeksi. Ja tähtäin tähän on tosi hankala nähdä tästä ruudulta. Tai että mitä siinä ylipäätänsä tapahtuu. Ehkä ongelma voi osittain olla myös se, että mulla on 43-tuumainen näyttö, jota mä katon tästä niinku puolen metrin päästä. Mä voin mennä vähän taaksepäin tälleen. No mulla on liian lyhyet käet, koska pitää olla näppäimistä väkellä. Mut joo. Tää on vähän. Ei tää nyt mitenkään hirveän hauskaa oo pelata. Taaskin niinku... Se ei vain ammu. Välissä se ampuu tosi nopeasti. Nyt tuli hauikko. Joo. Haulikko. Okei, taso 3. Se oli siis joku tasonvaihto siinä välissä. Sitten lähdetään. Täällä on punaisia puita. Tai no kai ne on puita. Pensaita. Punainen pensa. Hei! En saanut sitä hengiltä. Enkä tätä... Eikö sain? Tää ampui liian hitaasti. Mä en saanut sitä tyyppejä hengiltä. Vaihe sitten takaisin eri aseeseen, jos et sä kerran ehdi tällä ampua. Pitää pysty vaihtamaan asetta. Se oli ihan niinku siinä. Mikähän tuo on tuolla yläruudussa? Sillä on joku juttu, mutta mä en tiedä kyllä yhtään miten sitä käytetään. Okei. Eikö tää enempää pelata? Mä ilmeisesti kuolin, mutta kun se meni niin nopeaa, että... No joo. Ei, come on. Mene pois tästä pelistä. Jumaliste. Siis tässä painat jotain nappia, ja sitten kun se ei toimi, sä painat useamman kerran, sitten se niinku päättikin vaihtaa sen ruudun. Ja sitten sä ajattelit, että ai sä haluat pelata lisää. No en tietenkään halua, sitten sun pitää taas odottaa, että se peli antaa sun poistua siitä. Ja koko ajan sä vaan niin painat sillä, että voiko tästä pääsis jotenkin pois. No, se oli... Periaatteessa ihan peliltä näyttävä peli. Katsotaan, DOSBox X. Olisiko tässä joku äänet? Mä vähän toivon, että olisi, mutta vähän luulen, että ehkä ei. Painoin taas 2 kertaa eskiä, joten tietenkin se meni koko pelistä pois. Yhdesti eskiä. Ei tässä ole mitään ääniä. Täysin äänetön peli. No, semmonen. Joo. Oi elämä. Seuraava peli. No olisiko se vaikka... Tuosta niinku futis. Mikä tää on? Futisjärjepidot voit... Pitääkin kopioida, ei kiinnosta. Pelin osat. Ihmiset kyllä tykkäs kertoa, että mitä tiedostoja pelissä. Jostakin syystä sellainen kuuluu readme tiedostoon. Mitä tiedostoja pelissä? Kuvaukset on pelin osa.
Viisarinäppäintä, nuorempäämät ja Space. Ei siinä, pelataan sitä. Mä laitan tuon ilmastoinnin päälle, koska vittu, että alkaa lämmetä. Alkaa kuumeta. Täällä on set up. Eikö olekin? Ei ole. Onko se olisi ollut? Mitä me sitten tullut? Set up osa. Elikkä se ei ole Excel. Ei siinä. Millä me pelataan tätä? Footies.exe. Alright. Jarkon pelit. Jarkko, onko tuo TI? Varmaan tk@hotmail.com. Mikä toi me? Okei. Tää on siis managerointipeli. Katsotaas tiedopelistä. Asia vilpit. Uuden pelin nimi. Joo. Sekoitetaanko pelaajien ja valmentajien joukkueet? Kyllä. Tekee joukkueet. Hei, tää tekee joukkueet. Ei siinä. Mustikkahan toimii. Nyt mulla ei ole mitään juotavaa. No. Valitse joukkue. Espoo Zombies kuulostaa kyllä hyvältä, mutta olisiko se vaikka tää Oulu Immortals? Margaret Me. Ei juo. 200-300 pelaajaa. Montako pelaajaa voi olla? Tekee ottelullista. Call Lasers, Tornio Butchers, Juankoski Crossers, Rauma Shotguns, Sights, Bears, Bearmen, Paina. Ajatellaan lisää. Okei, Cup Gears 1, Division 3, missä on Oulu? Karsintalohko 1/5, Bulgaria, Egypti, Italia, Kroatia, Meksiko, Paraguay, Ruotsi, Saudi-Arabia, Uzra. 4 joukkuetta, loput on Aksiana. Ankarislohko 2/5. Chile, Englanti, Etelä-Afrikka, joo. Anna mennä. Jokohan pelataan. 5-5-9. Lahti Silver Spikes, Juridical Strikers. No mitä se minua kiinnostaa? Manageri, arvostus hyvä. 66,6 miljoonaa. Nokkelaa. Seuraavasti ei Juridical Strikers. 11.5. No se oli viikko aikaa. Mitä ihmettä? Mitä mä... Historia, seurajoukkueet, maajoukkueet. Okei. Asia selvä. Pelaajat. Ai tää on vaan niinku jotakin. Päivän ottelut. Ei ottelut tälle päivälle. Vain Katapoltso kiinnostaa pelaajastamme Albert Ferrier. Pelaaja on valmis allekirjoittamaan sopimuksen Vain Katapoltso. Tarjoaa 35 miljoonaa hinta-arvio. No ei me mitään myydä. Päivän myynnit. On mitä erotettu Cesar Menotti sai potkut. Ei ollut tyytyväinen. No, ei siinä. Toinen päivä. Siis oikeesti me pitää... Ei otteluita. Koki pahan takaisin, kun Edwin van der Sar loukkaantui harjoituksissa, hän on poissa pelikentiltä. No onneksi on vasta viikon päästä seuraava peli. Yli viikon päästä. Ja... Mitä me voitais tehdä, valmentajat? Täällä vain näkyy niinku valmentajia. Voi ostaa tai myydä pelaajia. Pitääkö mun oikeesti mennä tänne asti, että mä pääsen takaisin? Kyllä. Tilastot. Missä me ollaan? Karsintalohkossa. Lohko 1. Okei. 3 divari. Sarjat alkaa. Maalintekijät. No siis... Joo... Missä... Me ollaan kakkosdivisionassa niinkö? Ei. Missä divarissa me ollaan? Joukkueet. Seurajoukkueet. Ykkösdivisiona.
Sarjataulukot. Mitä tässä pitäisi tehdä? Joukkueet pelaajat historian lopeta. Ei otteluita. No, ei otteluita. Kertokaa mulle mitä tässä tehdään. Okei, päivän myynnit. Jotakin myydään, jotakin ostetaan. Sijoitus 11, 14, 24. Joskus tarkkaisesti avaajasottelun sai pakinnoksi 10 miljoonaa. Mutta se on kaikki markkoja, eikä se ei ole mitä 1,6 miljoonaa euroa. Seuraat Cola Lasers, Super. Iisalmi Giants. Siis Iisalmi Giants. Nyt arvotaan selvästi jotakin. Joo. Okei. Patrick Kluivert. Katsotaan vähän niitä pelaajia sitten. Hinta-arvio, pelisuoritus 3, pelisuoritus 9. Joo. Katsotaan halva pelaaja. Kai mulla on rahaa. Kuka tietää? 4, 3, 4. Jos on yli 5, niin sehän on 1/6, mutta siis jos me esimerkiksi ostettais Christian Garembe. Miksi tää lataan? Kauhean lagaaminen. Okei. Osta. Ranska. Kunto 65. Vire heikko. Moraali heikko. Ei me semmoista osteta sitten. Meppä nyt takaisin sinne. Joo. Kunto. Moraali, hei. Tässä on kuitenkin aika paljon juttuja. Puolustaja. Tarvitsetko mä hyvää? Mä haluan jonkun hyvän hyökkääjän. Kova moraali. Pelin vire. Ottelut. Maalit. Näppä ne maalit vielä. Kuka on tehnyt maaleja? Tää on tehnyt kukaan yhtään mitään. Kuka on tehnyt mitään? Okei, siellä on yksi. Fabrizio Ranelli. 60,5. Oho, kunto, moraali 2. Pelivire. Ei mä laita nyt mitään kuule. Me mennään sillä joukkueella mikä meillä on. Jesio Bats. Konstanturi Lions. Leppävirta Dragons. Catapults otti siis ei ottanut turpin, otti voiton. Seuraava. Lappeenrannan Aliens. Saimaa Shadows. Sijoitus 14. Eli Jesio Bats on aika kova sijoitus myöskin Vantaa Catapults, mutta Bats vei. No näin on. Ja me ollaan siellä 8, koska me ei pelattu vielä yhtään peliä. Ruotsi vastaan Egypti. Joo. Jaha, no niin, 11. päivä. Okei. Luovutus. Takaisin. Olimmartals. Katsotaan, täällä on Perucci. Pelivire on... No siis muutamalla pelaajalla jopa ihan hyvä pelivire. Tiedot. Raha, niin mulla on 60 miljoonaa. Okei, ottelut. Strikers, 16 päivästä seuraava. Ridgers.
Räppäriluoto. Pelikyvyt. Tilastot. Otteluun. Maalivahti ei. Puolustaja. Hei, siis pitääkö mun... Sanokaa mulle mitä mun pitää tehdä. Valmentaja. Takaisin. Anteeksi, mutta mitä? Sanoitte, että se tarvitsee vain 5 nappia, mutta en mä nyt tiedä, siis tää ei jostakin syystä... Kauhean lagaaminen vaan. Jostakin syystä tuntuu, että mun pitäis... Mä en oo valinnut jotakin pelaajia tai jotakin. Mun pakko luovuttaa. Häh? Okei. Vapauta pelaaja. No en tietenkään vapauta. Jos se yhtään tarkoittaa sitä, mitä mä kuvittelen, että se tarkoittaa, niin... Tilastot, joukkueet, pelaajat. Muut pelaajat. Takaisin. Ok. Siis mun mielestä mulla on pelaajia. Mutta jostakin syystä en pystynyt pelaamaan peliä. Kertokaa nyt, mikä homma. Lopeta. Ei sitten pelata. Futis. Kenestä se pelaaminen? Voi herranen aika, miksi nämä kaikki on... Tää ei osaa niinku yhtään ottaa oikeata encodersta näihin tiedosta. Ja mistä se nyt taas löytykään? Viev. Syntax. Siis syntaksin voi vaihtaa, mutta mun pitäisi vaihtaa toi encoding. Mistä se vaihdetaan? Mistä se vaihdetaan? File? Ei. Tools? Ei. Preferences? Ei. Vaihetaanko se jostakin tästä? Ei vaiheta. No. Oli hauska tunti. Mikäs se juttu, mitä mä haluaisin tehdä? Niin joo. Nyt muistin mitä unohdin. Valita oman joukkueen. Valikoista löytyy nyt joo. Pelaajista voi tehdä tarjouksia.
Omassa joukkueessa voit valita 10 kenttäpelaajaa maalivahtia. Nuoli vasemmalle ottaa pelaajan kentälle vaihtoon pois. Minari morjesta, mitä menee? Mä nyt koitan oikeesti tässä selvitellä, että mikä tää on tää peli? Jarkon peli. Kova yritys, mutta kun ei niinku, ei tajua. Tää on vähän, että niinku mikä homma. Voinko me ladata se meidän peli? Juha. Okei, meillä on ymmärtäys. Me mennään katsotaan meidän kaiketi meidän omat pelaajat. Ykkösdivisioona, ei. Joukkueet, seurajoukkueet. On tääkin vähän tänne pitää mennä niinku tekemään tätä. Tää sanoo, että nyt se vaihtaakin noita. Mitä tää plus tarkoittaa? Tässä voi laittaa joko ryksi tai sitten plus tai sitten tyhjä. Ja mä haluaisin uskoa. Pelaaja on kentällä, istuu vaihtopenkillä. Tätä ei hyvin tehty tää peli. Voi elämän kevä. Okei, vielä kerran. Miksi tää ei oo selitetty missään? Voi jume. Okei, SGH. Draftaus. Sekoitetaanko peliä ja valmentajan joukkoja? No ei tehdä sitä nyt sitten. Otetaan tää Espoo Zombies. Margarimi Iuha. Mennään vähän nopeampaa tää alku. Vähän. Oikeesti. Ihan siis pikkusen nopeampi. Kyllä tää tästä. Onko selvien? Cup-kierros. Suomussalmi Soldiers. Sodankylän Monsters. Ja tää tulee kaikenlaista hauskaa. Karjan välisottelu, Lahti Silver Spikes, Jyväskylä Strikers. Ja sitten. Nyt kun meillä on seuraajukko, nyt meillä on Espoo Zombies, niin me ollaan tässä heti ylhäällä. Pelimiesliike. Okei. Kunto. Ali El Kaddewali, sehän menee kentälle. Ja sitten täällä on yksi Paolo Maldini, joka ehdottomasti menee kentälle. Giuseppe, mitäs nää on näyppäs keskikenttä. Okei. Sä menet kentälle. Sitten täällä on ilmeisesti maalivahti, eikö vain? Kyllä. Ja moraali, pelivire, kova. Kunto, 46. Tuolla on kyllä parempi moraali, mutta otetaan Brad kentälle. Miksi sitä voi ottaa kentälle? Koska sillä on liian huono kunto. No, sinä sitten. Paljonko pelaajia on jalkapallossa kentällä? 10? Paljonko niitä on? Mä en oikeesti tiedä. Täällä on hyvät moraalit pojilla. Sinä, Pettar, ehdottomasti. Mitä nää on edes? Nää on hyökkäjä. No pelivire. Petit on... Höök. Kyllä. Pelivire 1. Jos on 1 missään, niin minä en kyllä laita sitä kentällä enkä edes penkille. Paljon menee nyt? Mulla on maalivahti plus 9. Olisiko se? Wow. Saat olla penkillä kyllä. Oliko penkkisotilaita saa?
Miksu. Miksu myöskin penkillä. Ja siinä kaikki. Pitää olla yksi penkillä näistä keskikentän hyökkäistä. No. Ei piäkkä. Olin väärässä. No, okei. Päivänotto. Ei ottanut. Päästäni Warren Barrett. Tarjoaa 14 miljoonaa. En mä myy mitään. Katsotaan ensin, sitten vasta. Takesio Kada. Kaikki vaan potkitaan pois. Okei. Koska meillä on seuraava peli? Tai siis ensimmäinen peli. Seuraava vastuste 13.5. Miksi tää on tämmönen tää alku? Voi herranen aika. Menee. Sitä on aivan järjetöntä, että se on peli, sä vaan niinku klikkailet, että voisiko tulla seuraava matsi. Voisiko niinku joskus tässä, joku päivä. Miksi tää on tämmöstä? En minä hirveänä. Päinvastoin. Mulla on oikein hauska. Seuraava päivä. Koska se sieltä joskus se 15 päiväkin tulee. Sitten luetaan täällä noin. Päivänottelut. Oulu Immortals, mutta me pelataan Zombiesilla. Zombies. Sijoitus huono. Jopa erittäin huono. Kolmastoista. Pitäis vähän oikeesti seurata 13 päivää, herran aika. Pitäis vähän oikeesti seurata myöskin sitä, että... 13 päivä oli menot, joo. Ketkä on meidän parhaat pelaajat? Niinku oikeesti. Moraali 1. Miksu. Miksulla ei nyt kaikki oikein hyvin. Otetaan sen sijaan tosta Öivind. Meidän paras pelaaja on oikeastaan varmaan Ferit Shushané. Tai sitten se voisi olla Giuseppe Bergomi tai Gabriele Battistuta. Niitä me ei myydä missään nimessä, eikä myöskään Jose Luis Chilavert, vaikka se onkin nollakunto. Nollakuntoinen tarkoittaa varmaankin, että se on suunnilleen kuollut. Vastustajan joukkue on kohtalainen. Ei se mitään oikeasti hyvää ole. Takaisin jatteluun. Monesti kyllä, puolustaja 4, keskikenttä 2, hyökkäjä 4. 10+1. Otteluun. Avaus kokoonpano. Meillä on hyvä puolustus. Erittäin hyvä hyökkäys. Oi, mahtavaa! Hyvä, että mä näin nämä. Tässä on jotain tuosta aivan maagisen näköistä animaatiota. Kyllä ne vain kovasti tunkee meidän päätä, mutta meillä on hyvä hyökkäys. Nyt maali. Ei. Pallo pois. On hyvä mukki. Oi, siellä lepää. Tuliko tästä ensimmäinen voitto? Ja taas. On kyllä hienoja nuo animaatiot, voi herranen aika. Emmanuel Petit otti keltaisen kortin. Mikä sillä nyt riso? Tää vois mennä vähän nopeampaa vielä. Jaha, no niin. Tää oli lopun alku.
Mitä ne sanoo? Pinto, Petti ja... Oi, Avila. No ei. Erätauko. Niin, Petit otti keltaisen kortin. No ei siinä, me jatketaan. Pinto ei vaan niinku saa sitä sinne päin. Karppiin. Pedro Sarabia. Mikäs se oli? Aivan järjetön tuo. Älkää vaan päästäkö niitä meidän päätyy, koska maalivahdilla tuntuu olevan imu päällä. Katsotaan. Kummin päin tänne menee oikeesti? Davila! Oi, sehän oli hyvä. Tasoitusmaali. Ja sitten Khattabi. Se ei oikein. Keltaisen kortin sieltäkin. Asia selvä. Kyllä voit jatkaa. On tää kuitenkin kohtalaisen hyvin sellainen, että kaikki periaatteessa toimii, mutta onhan se aika hidasta se toiminta siinä valikossa. Katsoja 98 500, se on aika hyvä määrä. Kuka se teki sen maali? Ketkä oli maalin tekijät? Davila. Siinä on meidän maalimörkö. Sijoitus 6. Kato. Pisteet 1. Ja tulla 6 sijalla. Noin 10 muiden joukkojen kanssa. Mä haluaisin jonkun hyvän tyypin. Katsotaan mitä täällä on. Täällähän ei ole oikein mitään. Mulla on siis kovaa maalivahti, mutta sillä on 0% kunto. Ja sitten se oli se meidän... Kukas se olikaan? Davila. Pelivire huono. Moraali huikea. Vain 48 miljoonaa. Siis toi Batistuta pitäisi olla 91 miljoonaa. Ei tehnyt yhtään mitään meidän pelissä. Joo. Joopa se. No pitäisi oikeastaan vaihtaa. Ei mulle tule oikein semmoista hyvää täällä, mutta vaihdetaan. Sinä meet kentälle ja sinä meet oikeesti sitten penkille. Saa vähän tasaisemmin nää miehitykset. Kuka olisi semmonen... Mihin mä tarvitten nyt? Se kun maalivahti on vähän niinku... Mulla olisi hyvä maalivahti, mutta kyllähän se jättää sen pois ja ois. Miksu Paatelainen, 8,4 miljoonaa. Kun mä oikein tiedä, että mikä se nyt on se semmonen joku, että mitä mä olisin tässä ostamassa. Muut pelaajat. Kunto hyvä, moraali, peli vireä. Pelisuoritus. Mitähän se tarkoittaa? Pitäis lukea sitä readmeit. Kunto hyvä. Moraali. On paljonkin hyviä moraali. Jeff Agus voisi olla. Vire surkea, moraali hyvä, kunto. Siirtosumma 10 milli. Puolustaja. En mä tiedä. Kyllä me pärjät. Paljonko meillä on sitä rahaa?
Hän tuplattiin meidän rahat. Kyllä me jotakin ostetaan. Persänen aika. Moraali. Ei nyt ehkä ihan saa miljoonan pelaajaa, mutta kyllä se 60 varmaan olisi siinä. Hyvät moraalit, pelivireet. Siellä on esimerkiksi Luis Enrique. Ottelut 1, maalit 0. Täällä on kyllä tehnyt maaleja myös Vladimir Jugovic ja Branko Brunovic. Pelisuoritus 8, kunto 100. Pelivireet on heikko, jostakin syystä. Maalit kovia, pelivireet heikko. Mites tuo Ivan de la Pen? Mä ostan sen. Joukkue on täynnä. Ja kyllähän sen tiiä. Oispa tiennyt aikaisemmin, ei tarvitse katsoa noin pitkään ja sitten vasta alkaa miettimään, että no, siis on vähän semmonen niinkö, että no... Come on. En mä päästä, koska siis kattokaa nyt mikä... Kattokaa nyt mikä mies. Miksu. Sä saat mennä. Kukaan muu. Thomas Bickel. Moraali huikea. Jes siinä kaikki. Daniel. Okei. Oikeastaan mun halvin pelaajat on mennyt. Mä tain vaihtaa myöskin tosta ton mokeen. Koska se on kalliimpi mokke toi Brad Friedel. Ihan vain sen takia. Kalli. Mut hän on aika identtinen. Joo. Oisko se, pitäisikö vaihtaa tostakin kuitenkin? Voin tosta 41, niin en mä saa sitä kentälle kuitenkaan. Mutta että jos vaikka... Thomas Pikkeli. Jep. Se oli Ivan de la Penna. Tehdään tarjous. Kieltäyty tarjouksesta. Ette kieltäydy kauan. Ai, mä sain sen. En. Asia selvä. Jos aika loppu, niin sitten aika loppu. Okei, tää on aika tarpeeksi pitkä video nyt, eikö oo? Olihan se nyt aivan jäätävän pitkä. – 17 minuuttia. Footies. Mä saa poistaa. 17 minuuttia. Se oli niinku tolla. Niinku tolla. Seuraava peli. Sanokas sieltä joku hyvä peli. Oli kyllä. Lego Hill Climb Racer. Mitähän näytät mulle näitä notificationeita? Menkää pois, apply, kiitos.
Puolen tunnin päästä se on lähtenyt. Joo. Kylläpä se otti voimin. Pelattiin 4 peliä ja... No, oikeastaan 3 peliä, mutta... Eiköhän se riitä tältä päivää. Palataan seuraavalla kerralla. Tunti sen meni kuitenkin siinäkin. No, semmoista. Morjes.